Hieno on Polle, hieno. Taas velkoja. Voi helvetti. Neiti on homo. Mitkäs noi? Velkoja. Mulla on sulle hyviä uutisia. Ja katso nyt. Voi helvetti. Mulla on velkoja. No onko sitä taskaa? Karvanen. Kari on. Pannu persuksiin. No kyllä se ehkäisy on ihan turha asia. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään tänä seksiterapiassa. No mun pitää ruveta noihin hommiin. Kimpassa, jos voitot on taskaa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? Sokeria 6 kiloa. Pitkältihän kysymys on tästä sarjakuvalehdistä. Kyllä tällainen velkatukko nostaa tunnelmaa. Helvetti. No paljon sinä sitä on? 5 tonnia. Velkoja. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaajakaan ei kovin usein tommosin velkaan. Törrä. No Seppo, hei tää nyt oli pelkkää moukan terkkua. No niin. No enkä. Sinne noin. Miljoona euro. Velkoja. Kauniille. Rähmäkäpälälle. Ja tässä sämpylä. Ja... Hieno on Polle, hieno Polle. Ne kuka teidän oikeeta, mä sinne huoltamoon toiletissa. Ja te olette aivan homo. Ja te olette hieman humalassa. Aivan. Hieno on Polle, hieno Polle. Ei muuta kuin lapsen teko. Neiti on hyvä. Kotia on pitkä.